No niin, meillä on täällä liikuntaneuvojaksi opiskeleva Pirkka Viikreen sauvakävelyn lenkillä ja ensimmäinen kysymys olisikin sellainen, että mikä siinä sauvakävelyssä on niin tärkeää? Mistä voisi lähteä liikkeelle? Sauvakävelyssä tärkein asia ehkä on oikeinpituiset sauvat. No mitäs sitten kun ne sauvat on valittu, niin usein näkee niin, että ihmiset vähän laahustaa. Mikä on sen tekniikan merkitys? No oikea tekniikka on tärkeä tietysti, jos haluaa, että kävely on tehokasta ja myös hyödyllistä. No entäpä sitten kun puhutaan tuommoiseen tavalliseen kävelyyn rinnastettuna, niin miten voisi määritellä vaikka sitä, että missä määrin tehokkaampaa se sauvakävely on kuin se ihan tämmöinen perinteinen tavalliseksi luokiteltava kävely? No kyllä sauvakävely on ainakin ylävartaloon huomattavasti tehokkaampaa kuin tavallinen kävely, että käsivarsiin ja hartioihin tulee myös rasitusta. Miten usein itsestä sauvakävelyä sitten viikoittain harrastat? No noin 2 kertaa viikossa tulee käytyä. Entä onko sinulla sitten joku tietty syy, miksi sitä sauvakävelyä, mihin ruumiin jäseneensä ja mihin kehon kohtaan se parhaiten sinulla vaikuttaa? No itsellä yläselän kipuihin auttaa ja hartioiden jumiin sauvakävely melko hyvin, että 2 kertaa viikossa kun käy, niin ei ole kauheasti ollut sitten kipuja. Selvä juttu ja toivotaan hyviä lenkkejä uutta tienpätkää kohti. Joo, kiitoksia.